minä tässä hei. Tällä kertaa valmistetaan juustohampurilainen. Joo, eli tehdään tämmönen simppeli ruoka tällä kertaa, koska yksinkertainen on kaunista. Mä kävin tuossa vanhassa rahtilaivassa Turussa syömässä jokinen aika sitten, ja siellä oli tämmönen yksinkertainen juustohampurilainen, ja voi vitsi, se oli hyvä. Niin siitä sain inspiraationa, että mäkin haluan tehdä semmoisen omanlaisen version tästä yksinkertaisesta juustohampurilaisesta. Ei ole mikään kaupallinen yhteistyö, mutta suosittelen käymään vanhassa rahtilaivassa, jossa on siellä turkulaisia. Siellä oli kyllä kaikki ruuat, mitä silloin söin, niin oli kaikki kyllä ihan vimotten päälle. Mutta joo. Eikä tässä lähdetään leipomaan tommosia briossityylisiä sämpylöitä ja karamellisoimaan sipulia. Ei muuta kuin ruoan laittoon. Leipomisesta lähdetään liikenteeseen ja mulla onkin tämmönen ihan uusi mekaaninen vaaka. Aika näppärä, tähän ei tarvitse mitään pattereita vaihtaa. Ja uskoisin, että toimii. Osin tämän tosiaan kirpikseltä, enkä ole kertakaan vielä testannut, että miten tämä paino toimii, niin tätä täytyy ihan oikeasti kokeilla. Eli lasi painaa sen 300 grammaa. Jos mä kaadan sinne 3 desiä olutta, niin sen pitäisi painaa 600 grammaa. Katsotaan, kuinka tarkka tää on. Ja näin. Tää on kyllä erittäin tarkka. Se on hiukan reilu 600 grammaa, mutta toi olutmäärähän on hiukan reilu 3 desiä. Se on 3/3, niin viisari on tismalleen oikeassa paikassa, missä sen kuuluisikin olla. Elikkä hyvältä näyttää. Tällä tavalla saatiin tarkastettua puntarin toimivuus. Tää olikin varmaan ensimmäinen kerta, kun me tehtiin oikeasti jotain oleellista näin niin kuin mittausteknisesti. Mut joo, mitta on kunnossa, sit voidaan lähteä itse leipomishommiin. Lämmitellään vähän punaista maitoa, tommonen noin sopiva määrä, ehkä joku 1,5 litraa tai hiukan reilu, ei sitä nyt mitään mittailla tarvitse. Joukko on hyppysellinen sokeria. Ihan tuntuva klöntti voita. Ja sitten lämmitellään se semmoiseksi kädenlämpöiseksi tai hiukan reilu. 40 asteen on ihan ok. Tää siirretään siniseen kippoon ihan vaan, koska tuossa kattilassa kun rupeaa vatkaamaan, niin kuluu kauhean kolina, niin muovinen on kivempi kippo. Tänhän olisi voinut mikrosakin tehdä, mutta mä en nyt jaksanut, kun toi mikro ei ole seinässä kiinni. Sitten otetaan vähän hiivaa, tommonen noin 1,5 pakettia tai jotain. Ei se nyt mikään tarkka määrä ole. Usein sen leipomisessa kaikki mittaukset on mun mielestä aika turhanpäiväisiä, ja sen laittaa silleen sopivasti, niin aina mulla on ihan hyvää tullut, vaikka ei niitä mitään mittailiskaan. Sitten lisätään sinne reilu suola, silleen että siinä on tarpeeksi suolaa. Semmoinen reilu määrä suolaa silleen, että siinä on tarpeeksi suolaa. Jos se on suolaa, niin se maistuu millekään, niin laittakaa semmoinen reilu suola. Sitten tarvitaan tämmönen suristin ja... Kyllä tämän käsilläkin voi tehdä, mutta kauhean vaiva käsillä tämmöisellä suristimella tämä menee vähän helpommin. Lisäällään 1,5 karkeita jauhoja niin kauan kunnes se koostumus näyttää oikeanlaiselta. Te näette sen kohta. Ja niin, meinas muna unohtaa laittaa sisään. Tämä on vähän tämmöinen epäintuitiivinen, kun tämä muna laitetaan tässä ennen kuin tuolla laitteella suristellaan. Kaikella järjen mukaan niin se tulisi laittaa vasta jälkikäteen, mutta näin tämä menee. Joo, tämä rupeaa varmaan olemaan rakenneltaan ihan ok. Eli jauhoja lisäällään, kunnes se tekee tuommoisen yhtenäisen pallon. Tätä sitten vaivaillaan 15 minuuttia. Tätä on nyt 15 minuuttia vaivailtu ja se tosiaan näyttää tolta. Tolta se näyttää. Vähän tää on tahmeen oloinen, että olisi se voinut ehkä ihan pikkusen vielä laittaa jauhoja, mutta ei se mitään haittaa. Kyllä me tää leivottua saadaan. Tää on niin rasvainen taikina, että tää on suhteellisen helppo käsitellä, vaikka tää olisikin aika löysää. Eli sitten muotoillaan tätä taikinaa hiukan. Laitetaan vähän jauhoja pintaan, niin saadaan tää käsiteltyä. Eli hierotaan taikinaa, kunnes me saadaan siitä tommonen kireä pallo tehtyä. Tällä tavalla me saadaan tähinnä tämä rakenne oikeanlaiseksi vielä, niin että jos siinä on ollut liian vähän jauhoa, niin nyt siinä on ainakin just oikea määrä, kun siitä tulee tuommoinen pallo. Ja taidetaan sitten vaan kohota tunnin verran ainakin. Tällä välillä voidaan tehdä olut karamellisoidut sipulit. Tässä kestää se tunti suunnilleen kanssa, niin kuin tuossa kohomisessakin, niin tämä tulee tässä aika näppärästi. Eli kuoritaan sipulit ja juodaan olutta samalla. Se on se juttu, mikä tekee tästä olutkaramellisoidun tästä sipulista, kun juodaan olutta samalla. No ei, kyllä me tuonne laitetaan oluttakin vähän myöhemmin, mutta kyllä tässä voi samalla juodakin olutta, että se on kyllä myöskin kuuluu tähän reseptiin. Sipulista tehdään ohkasta siivoa, koittakaa saada tasalautusta, niin se karamellisoituu sitten tasaisesti. Sitten vaan pannu lämpeämään ja sipulit sinne miedolla lämmöllä. Tätä sipulikaramellisointia ei oikein voi kiireessä tehdä, että tässä kestää väistämättäkin aika kauan. Kun oikein voita vielä tuonne sipulien joukkoon, niin tulee tasainen caramelization. Ja suolalla voidaan tässä kohtaa jo maustaa, niin lähtee noin sipulien nesteet liikkeelle vähän tehokkaammin. Täällä rupeaa meidän sipulit olemaan aika hyvän näköisiä, niissä on tommonen hyvä caramelization. Ja tässä kohtaa me voidaan lisätä tänne sitä olutta. Katsotaanpas, mitä me täältä oikein löydetään, mikä on sopiva olut sipulille. No sieltä löytyy Dark Lager. Ehdottomasti tummaa olutta laitetaan tänne sipuleihin, niin saadaan sitä oikein semmonen tietynlainen semmonen tumman oluen maku. Juu, eli olutta sinne vaan. Mä laitan tämmösen 1,5 pulloa. Ei tarvitse koko pulloa laittaa. Ja tää sitten haudutellaan vaan kasaan, niin että siellä ei ole juurikaan nestettä enää, että saadaan semmonen
semmoinen kiinteä karamellisoitu sipuli. Mut joo, keitellään tätä nyt vielä kasaa. Mä otan nää loput oluet tästä näin ja menen vähän ynnäilemään asioita tonne toimiston puolelle hetkeksi. Ja vihdoin rupeaa meidän sipulit näyttämään hyvältä. Nää on tässä nyt hyvän tovin hautunut ja rupeaa väri olemaan aika kohillaan. Ai että, tämmönen oikein ruskea karamellisoitunut ja uskomattoman herkullisen makuinen myöskin. Sitten kun se on vähän jäähtynyt, ettei se enää ihan tuli kuumaa, niin sitten ei muuta kuin tuommoisen johonkin pikkukippoon odottelemaan, kunnes me sitä tarvitaan. Me lämmitetään se sitten vielä myöhemmin uudestaan siinä samalla, kun pihviä paistellaan. Karamellisoinnissa meni varmaan semmoinen 1,5 tuntia, mutta se ei haittaa mitään. Tää on nyt kerännyt täällä rauhassa kohomaan tämän meidän taikina. Sitten vaan leivotaan se palleroiksi ja tähän laitetaan karkeaa jauhoa, sillä on helppo leipoa. Tehdään sitten vaan tämmönen jonkin sortin letku. Sitten vaan leikellään se noin sopivan kokoisiksi palasiksi, niin että me saadaan sitten semmosia hyvän kokoisia pullia. Nyt hierotaan pullia, vähän myöhemmin hierotaan polvia, kun ollaan seistyt tässä koko päivä. Niin täältä tuli meidän pallerot. Sitten näitä nyt vielä vähän jälkikohta tässä ennen kuin mennään uuniin. Ehkä semmosen 3 oluen verran. Tietysti riippuu vähän. No sanotaan semmonen 1,5 tuntia 40 minuuttia. No niin, täällä ollaan kohottu oikein kivasti. Sitten tehdään vielä yksi juttu ennen uunia. Tain sipastaa munat vielä pintaa. Tästä saa semmosen kauniin pinnan siihen, sit semmosen vähän kiiltävän ja semmosen ruskettuneen pinnan, että tää on puhtaasti esteettinen kysymysmerkki tää muna. Tuohan se kaunis muna tietysti silmällekin. Vaan pulla tuuniin, 200 astetta, 20 minuuttia suunnilleen, mut tarkkailkaa nyt niitä hiukan, että älkää luottako mihinkään kelloihin. Hyvännäköisiä palleroita näistä tuli ja sitten vaan otetaan ne tuohon syrjään vähän jäähtymään, niin saadaan tää vapautettua tää meidän pelti noita pihvejä varten. Vähän tuli epätasaisesti väri, kun toi kaasuuni on vähän tollanen, mutta ihan hyvä se on se. Tää pihvinpaista nyt ei oo mikään ihmeellinen temppu, tehdään tästä vaan tästä jauhelihasta pihvejä, ei se mitään sen ihmeempää oo. Mut ollaan näistä vaan tommosia pihvejä, kansi tehdä aika ohkaisia, koska nää hiukan nahistuu sitten kun ne kypsyy, niin ne vetäytyy vähän kasaan, niin näistä tulee helposti liian pieniä. Mieluummin tekee tommosia vähän liian isoja kuin liian pieniä. Sitten vaan suolat ja pippurit molemmille puolille, ja ei muuta kuin paistoo. Sitten kun pihvi on käännetty, niin laitetaan siihen ruokalusikalle tuota meidän karamellisoitua olut, karamellisipulia, ja oikein reilusti juustoa. Tää on juustoburgeri, niin tätä saa oikeasti olla ihan kunnolla tätä juustoa, ei mitään satana yhtä siivua. Juusto on vapaavalintainen, mulla on nyt tuommoista savujuustoa, se sopii tähän makumaailmaan aika kivasti. Kun piinat on otettu, sitten menee takaisin tuohon pellille ja paistetaan seuraava pihvi. Ja sitten kun nämä kaikki on paistettu pinnat, niin sitten se menee uuniin semmoiseen 100 asteeseen 20 minuuttia, niin tulee sisälämpö ja se juusto vähän sulaa. Sama juttu kaikille muillekin pihveille sitten, tää on vähän ärsyttävää yhdellä pannulla tehdä, että grillissä taisi huomattavasti helpompaa, mutta mä nyt kuvaan tätä, niin mä en jaksa tuota kameraa kiikutella edes takaisin, niin tehdään pannulla. Pihvit kun on uunissa, niin voidaan vaikka leikellä ja pahtaa nämä meidän leivät. Katsotaas, millainen tästä tuli. Oi että. On kyllä niin kuahkea pehmeä, että herra jestas. Aika kova, aika kova. Näistä tuli niin hemmetin isoja näistä pullista, että mä taidan tehdä tästä tämmöisen kerrosversion, eli leikataan se 3 osaan, niin me saadaan sinne 2 pihviä yhteen. No sitten vaan pahdellaan nämä leivät ja pihvit on kohta valmiita. Ei tässä oikeastaan mitään sen ihmeempää. Nyt päästään sitten tekemään annos seuraavaksi ja maistelemaan. Tämä oli nyt niin simppeli resepti, että te tuskin mitään reseptiä tähän edes kaipaatte. Varsinkin kun mä en mittaillut mitään, niin en mä tiedä reseptiä. Mutta kattokaa silmämääräisesti, ei tähän leipomiseen mitään reseptiä tarvi. Kasailussa sen sijaan te tarvitte mun ohjeita. Eli laitetaan kaikkiin osiin majoneesia, sitten liha tuonne pohjalle. Lihan päälle tulee ketsuppia, ketsupin päälle tulee parettua sipulia ja sitten laitetaan väliosa tuohon noin. Ja sama homma tällekin väliosalle. Eli täältä tulee liha, ketsuppia, reilusti parettua sipulia. Ai että. Sitten vaan kansi päälle. Tää on niinku super yksinkertainen, mutta yksinkertainen on kaunista. Se on juustoburger. Mennään maistelemaan. Herkullisen juustoburgeri kun leikkaa auki, niin silmille vierähtää yksi ilon kyynel ja housuissa tapahtuu jotain kummallista. Siis aivan naurettavan hyvän näköinen, aivan naurettavan hyvän makunen, aivan naurettavan hyvä annos. Mulla on se ongelma, että mä aika usein lähden keulimaan kaikissa ruuissa mitä mä teen, mä keksin kaikenlaisia komponentteja ja kikkailuja vaikka kuinka paljon. Tää on tosi simppeli ja voi vitsi tää on hyvä. Niin simppeli, niin kaunis, niin hyvä. Mutta täytyy pitää mielessä, miltä tää maistuu, koska näin hyvää burgeria en oo vähän aikaan syönyt. En tiedä, onko syönyt koskaan. Aivan käsittämättömän hyvä. Siis todella rasvainen sämpylä, makean rasvainen, suolainen sipuli, lihaa, juustoa oikein hemmetisti, pieni majoneesiketsuppi. Siis ei tää ei niinku vaatisi yhtään mitään. Tää on täydellinen tällaisenään. Onhan se tietysti joskus kiva vähän pervoilla ja tehdä kaikkea siistiä.
Mutta kyllä se joskus on hyvä vaan syödä tämmönen juustoburgeri. On kyllä aivan ihana. Tälle mä annan ehdottomasti 108 tähteä. Suosittelen kokeilemaan. Oho. Se oli semmoista tällä kertaa. Kiitos oikein paljon, kun viihdyit seurassani tämän jakson verran. Ja me nähdään sitten taas ensikueissa ensi jaksoissa. Voitte laittaa kommenttiosioon jotain ideoita, jos tulee, mitä te haluatte videoideoita tehdä. Haluatte vetää semmoista. Aika hyvin meni tämä loppuspiikki mun mielestä. Mutta ei mitään, se on ensi viikolla. Se on morjentes, oikein hyvää kesän aloitusta kaikille.